I'm a happy guy, so I'll stand up and say a message filled with joy. Have a happy Christmas Day. I'm a joyful girl because Christmas is so near. This is the time I'll welcome you and say I'm glad you all came here. Merry Christmas to you all. Hyvää joulua. Tule semele. Oi tule riena semen luo, se nukku Jeesus lapsi tuo, on oljet hala vuottena ja tali majatalona. Ja inke kyoro käyttää nyt luojan suurta kunnia, ja kirkkaus taivaan ihminen luo hodetansa semehen. Sun majatalous taisko on, ettei saa siia turvaton. Tuo pieni joulun lapsonen, myös synti talin semehen, nyt ota vastaan lapsonen, sua hällisiä lämpöinen, niin kansan vallan kirkkahan sa taivallisen ihanan.
Tervetuloa hyvät katselijat seuraamaan Heijastimen jouluohjelmaa. Olemme tänne saaneet vähän sellaisia erikoisia vieraita tänään iltana ja olemme täällä nyt laulamassa joululauluja. Lapset ovat tulleet tänne ja isovanhemmat ovat tulleet tänne kertomaan vähän meille, minkälaisia erilaisia joulujakin kaikilla on ollut. Ja sitten meillä on myöskin vähän aikuisten ohjelmaa teille ja lapset laulavat ja esittävät omaa ohjelmaansa myöhemmin tässä. Ja nyt me tässä vähän keskustelemme, minkälaisia jouluja kaikilla on ollut ja minkälaisia muistoja näistä jouluista on jäänyt. Entäs sinä, Kaarlo, mitä sinä muistelisit, niin mikä on ollut sellainen ihan tommoinen joku muistorikas joulu sinulla? No, ensinnäkin on kiva, että mä saan lainata tästä tämmöistä lastenlasta, kun omat lapsenlapset on niin kaukana. Mun ensimmäiset joulut niin olivat tietysti Turussa ja mä muistan, kun lähdettiin aamulla aikaisin hakemaan joulukuusta. Siellä ei joulukuusta laitettu niin kuin täällä niin monta viikkoa ennen valmiiksi, vaan vasta jouluaattona haettiin kuusi. Ja useimmiten me haettiin se sieltä vanhan tuomiokirkon ympärillä siellä vanhalla suurtorilta, siellä myytiin joulukuusia, sieltä me reestä. Vielä muistan, kun maalaiset toivat reessä niitä joulukuusia, sieltä tuotiin se kotiin. Ja sitten mulla oli aika hassu se joulu. Kun mun äitini oli mielisairaalassa lääkärinä. Ja mä olin kerran mä luulen, että mä olin tämän Matin ikäinen. Ja niin mentiin, aina joka joulu mentiin aattona käymään siellä sairaalassa, mentiin joka osasto läpi joulupukin kanssa. Me lääkärit ja lapset. Ja yksi täti tykkäsi musta niin kauheasti, että se otti mun sylinsä, eikä mennyt millään päästä. Mä päästän sut kyllä pois. Mutta emme pelästynyt siitä. Mä ajattelin, että hän tykkää nyt musta, niin on se kiva, kun joku mistä tykkää. Ei. Sitten mentiin kotiin ja sillä kun me oltiin siellä sairaalassa, niin isä oli laittanut kuusen oikein kauniiksi. Ja sitten juhli. Mutta onko Maija sulla joku hyvä muisto sieltä joulusta, lapsuudesta? Mikä paras joululahja sulla on, te sä muistat? No jos paras joululahja, mikä on jäänyt mieleen, on vuodelta 1947. Ja sain semmoisen, sanoisinko ihan rättinuken, mutta sillä oli erikoiset kasvot. Ne oli semmoista kuttaperkkaa. En tiedä, tietääkö nämä nuoremmat ollenkaan, mitä se kuttaperkka on. Ja sillä oli makuupussi ja leninki, jonka alla oli vielä sitten aluspaita ja pikkuhousut. Ja minä sain riisua ja taas pukea päälle. Ja sain viedä jopa sen nuken uloskin mukanani. Ja se on jäänyt mieleen, että se oli se paras joululahja. No entä, onko sulla, Katariina, joku hyvä muisto? No sun äidilläs varmaan on. Etkö? Mä luulen, että joka joulu on parempi kuin viimeinen. Ja kun saan olla perheen kanssa, niin mä saan olla kiitollinen. Niin. Jouluhan on perhejuhla ja me tehdään siitä monta kertaa niin erikoinen, mutta se, että saada yhdessä käydä joulupöytään lasten kanssa ja lukea jouluevankeliumi siellä. Mä olenkin aina meidän lapsia, meillä on niitä monta, niin sanonut, että niin muodostakaa jonkinlainen traditio, mitä joka joulu tehdään sitä samalla tapaa, niin se lapsille se on hyvin tärkeä. Luetaan jouluevankeliumista, lauletaan joku laulu siinä ja kuka vielä? Maila, kuule, sulla varmasti on joku hyvä muisto, kuule sä olet Suomessa ja sekä Kanadassa joulua viettämässä, niin kerrohan nyt, mitäs sä muistat? Mitä sä muistelet, Maila? Ei minulla ole mitään erikoisempaa, kun semmoista kiva tuntua oli aina jouluna ja sitä odotti jotakin ja sitten kun sai semmoisen yksinkertaisen paketin, niin se oli sitten joulua ja riemua sitten ja yleensä se jouluruoka, kun mentiin kaikki koko perhe syömään yhdessä pöydän ympärillä, niin se oli minusta oikein mahtavaa ja sitten se joulukuusi tietysti ja kaikki sillä tavalla, kynttilät erikoisesti. Sitten minä tykkäsin aina koulussa, kun oli joulujuhla, niin se oli mahtavaa ja kun sai pukeutua enkeliksi tai tontuksi tai joksikin sellaiseksi. Ja nyt kun sinä aloitit tämän, meidän pistit tämmöisen juttuja, niin mitä sulla itselläsi on kerrottava joulusta? Mitäs mulla on kerrottavaa? Kaikki joulut on ollut oikeastaan niin hyviä jouluja, mutta niin minä voisin oikeastaan sanoa, että etenkin sen jälkeen, kun on tullut uskoon, niin joulut muuttuu meillä niin kovasti, että voisin sanoa, että ne on ollut sitten niitä parhaita jouluja. Koska sitten on alettu viettää tosi joulua, sitä oikeaa joulua. Jeesus Kristus tuli meidän perheeseen ja nyt on ihanaa, kun saa näitä pieniä lapsenlapsia sitten johdattaa Jeesuksen tykö ja kertoo heille Jeesuksesta.
Sillä lailla on tullut erilainen tarkoitus ihan näihin jouluihin. Ja tässä nyt tämä on ollut tämmöistä vähän impromptu yhtäkkiä, vaan me istuttiin tähän ja kerrottiin meidän joulusta. Me laulutaankin tässä sitten niin, yleisölle ihan näistä näin vaan joulut. Ja aloitahan Sama ja lauletaan hyvää joulua kaikille katselijoille. Hyvää joulua toivotamme, hyvää joulua toivotamme, hyvää joulua toivotamme teille kaikille nyt. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Me ihmiset tahdomme usein tehdä monista uskonnollisista pyhäpäivistä hyvin jäykkiä ja sellaisia virallisia. Pitää olla hyvin oikealla tavalla käyttäytyä, mutta kun me ajattelemme joulua, ensinnäkin se oli suuri ilosanoma, joka jouluna ilmoitettiin meille, ja mä uskon, että vielä tänäkin päivänä perheiden keskellä, jossa mietitään joulua, ilo kaikesta siitä, että ensinnäkin että saamme istua yhdessä ruokapöytään ja nauttia kiitollisuudella kaiken sen, mitä on valmistettu. Saamme tavata toinen toisiamme, saamme viettää tämän ajan yhdessä ja sitten saamme jakaa lahjoja. Tämä tekee siitä juhlasta sellaisen ilon juhlan. Mutta kun me luemme Raamattua ensimmäisestä joulusta, niin tämän ilon lisäksi siellä tapahtui paljon muutakin. Viime aikoina on paljon kirjoitettu enkeleistä. On kirjoja kirjoitettu ja mä kävin täällä juuri ihan tuossa
Shoppers Drug Martissa tänään ja katsoin siellä lehtiä, niin siellä oli lehtikin, joka oli enkeleistä. Aikakauslehti, jossa kirjoitettiin enkeleistä. Ja kun ensimmäinen joulu tuli ja ennen sitä, niin enkeleillä oli kiirettä. Enkelit ilmestyivät Sakarialle, ne ilmestyivät Marialle ja Joosefille puhui enkeli. Ja näin enkelit valmistivat tätä tapahtumaa, tätä suurta tapahtumaa. Ja se, mikä minulla tänään on mielessä näistä enkeleistä ja mitä enkelit puhuivat, oli se, kun ne tulivat paimenille kertomaan Jeesuksen syntymästä. Ja ei vaan riittänyt, että paimenen edessä oli ensiksi yksi taivaallinen enkeli, joka kertoi Jeesuksen syntymästä, ja sitten koko taivaallinen kuoro, joka lauloi ja ilmoitti, että nyt on tapahtunut jotain suurta, ihmeellistä, on syntynyt vapahtaja. Mutta mitä nämä enkelit sanoivat, oli kaikista ihmeellistä, oli se, että ne julistivat, että on tullut rauhan ruhtinas. Ja mä uskon sen, että meidän suurin ilo syntyy silloin, kun meillä on rauha sydämessä. Ei paina mitkään huolet eikä taakat, kun saa tietää, että kaikki asiat on hoidossa. Ja mä uskon, että etenkin teillä perheen äidillä, niin jouluna on kaikista suurin ilo silloin, kun kaikki lopultakin asettuvat pöytään ja syömään ja tiedätte, että nyt on kaikki onnistunut hyvin ja nyt vihdoinkin on se rauha kaiken touhulun jälkeen. Ja tätä rauhaa enkelit tulivat julistamaan. Teille on syntynyt tänään vapahtaja, joka on rauhan ruhtinas. Ja vielä tänä päivänä se sanoma, mitä me jouluna ajattelemme ja mitä me jouluna muistelemme, on se, että meille on syntynyt vapahtaja Jeesus Kristus, rauhan ruhtinas, joka ei vielä ole koko maailmaan tuonut rauhaa. Se on vielä edessäpäin. Mutta yksilön elämään, yksilön sydämeen hän vielä tänäkin päivänä antaa rauhan. Jeesuksen elämä me tunnemme hyvin. Me tiedämme, kuinka tuosta pienestä joulun lapsesta tuli ristin vapahtaja. Ja hän ansaitsi meille rauhan Isän Jumalan kanssa. Hän ei vaan ollut seimen lapsena täällä, vaan hän tuli ristin vapahtajaksi. Ja siellä hän ansaitsi lopullisen rauhan. Ja tämä rauhan sanoma alkoi jouluna ja se päättyi ristillä ja ylösnousemuksessa. Se tuli korkeimpaan loistoonsa, kun oli tehty sovinto ihmisten ja Jumalan kanssa. Ja nyt tänä päivänä joulun alla minä saan muistuttaa sinulle katsojani, sinullakin on mahdollisuus saada Jumalan antama rauha. Hän on sinunkin elämässäsi ilmestyvä rauhan ruhtinaana, jos huokaiset siellä ja rukoiluksessa pyydät, Jeesus, minä tahdon ottaa sinut mestarikseni, herrakseni. Kiitos, että sinä annat minun syntini anteeksi. Annat minulle uuden elämän sinun yhteydessäsi. Tule sinä minun sydämeni rauhan ruhtinaaksi. Ja tämä on rukous, jonka Jumala aina kuulee. Ja saat tuntea, kuinka jumalallinen, taivaallinen rauha täyttää sinun sydämesi. Saat tuntea, että olet Jumalan lapsi. Sinulla on avoin ovi rukouksissa Jumalasi eteen. Hän kuulee sinun rukouksesi. Hän vastaa sinulle. Hän rakastaa sinua. Minä toivon sydämestäni, että tämä joulu oli sinun elämässäsi rauhan juhla. Taivaallisen rauhan juhla. Ja sitä Jeesus tuli sinullekin tuomaan. Saakoon Jumala runsaasti siunata sinua, kodissasi, kaikkia, jotka tätä ohjelmaa olette katsoneet, taivaallisella rauhalla, taivaallisella ilolla, josta enkelit jo julistivat Jeesuksen synnyttyä. Jeesus siunatkoon sinua. Nyt taivaat avautuu, laulaa